Tänään me ollaan vaatteiden parissa. Tällä videolla me katsotaan mun viikon outfitit. Joo. Eli nyt on sunnuntai, joten nyt te valitaan maanantai vaatteet. Mä haluaisin jotain niinku chilliä, mut sit samaan aikaan silleen, että se ei näytä siltä, että mä oon just herännyt. Elikäs täältä löytyy vähän kaikenlaista. Mä haluan farkut. Täällä on nää vois olla aika kivat. Tämmöset vähän vintage-tyyliset. Joo, musta mä laitan nää, koska nää on tosi mukavat päällä. Oks. Tässä on housuset. Wow, tosi kivat. Ja nää tämmöset low-waistit tästä niin erittäin hyvä. Ja no mä en oikein keksi mitään muuta chilliä kuin niinku huppari, mutta musta tuntuu, että no basically tääkin menis. Sillä mä oon pitänyt tätä nyt niinku koko tämän päivän päällä. Mä en ehkä halua pitää sitä nää huomenna. Mä ehkä niinku musta vois olla ihan perus. Koitetaan semmoista hienoa transitionia. Oh my god. Mä en tiedä, oliks toi smooth. Mutta täältä näyttääpi. Ihan perus musta. Mun mielestä tää on aika hyvä. Tai siis tää on niinku tarpeeksi basic, mut ei liian. Ja siis mä unohdin näyttää, että näissä housuissa on niinku tämmösiä yksityiskohtia. Tossa ja sitten tossa sivussakin on tommonen. Ja sitten tää takatasku on tälleen kivasti. Musta tuntuu, että tässä on meidän maanantain outfit. Ja outfit tarvii aina koruja. Joten korvikset ja sormukset ainakin. Musta tuntuu, että mä laitan mun basic korvikset. Tai siis, miten se nyt sanotaankaan. Korvikset, mitkä mulla on aina. Ja siis nämä. Nää on mulla ihan aina. Koska bling bling on kivaa. Oi, tykkään. Sitten sormukset. Mä oon viime aikoina rakastunut näihin... Mä oon viime aikoina rakastunut näihin kahteen sormukseen. Silleen yhdessä. Tää, mikä mä ostin Thaimaasta. Ja sitten tämmöinen toinen. Kun näissä on niinku tämmöstä samaa vibaa. Ja siis ignoratkaa mun kynsilakat. Mun pitää ottaa ne pois, mut ehkä joskus. Nyt meillä on korut ja kaikki, joten tässä on meidän valmis outfit. Mikä Superman? Hello! Elikkäs tiistai huomenna. Oh my god. Ja pitäis valita taas outfitti. Tänään mulla on semmoinen fiilis, että mä haluan jotain vähän enemmän kuin vaan niinku tälleen basic huppari. Let's katsotaan taas tänne. Musta tuntuu siis, mulla on semmoinen fiilis, että mä niinku haluan tämän oikeasti. Tämmönen valkoinen. Koska tää on niinku tällainen. Niin se on niinku jotain. Se ei oo vaan basic. Joten let's laitetaan tämä. Tadaa! Nyt taas mä en halua olla näissä samoissa housuissa 2 päivää putkeen, joten joskus toisessa housuissa, eikä tää mun mielestä anyway hirveän hyvin sopinutkaan. Siis mä pidän yleensä tän paidan kanssa mustia farkkuja, koska en mä tiedä, mustavalkoinen on aina hyvä. Joten musta tuntuu, että me mennään sillä, koska nämä nyt on täällä. Meillä on hienot mustat housut jalassa. Ja mä en saanut maanantaina mitään niinku hiuksia laitosta. Mutta mä yleensä niinku pidän joka toinen päivä hiukset kiinni, joka toinen päivä hiukset auki. Elikkäs näyttäisi tältä. About ehkä vähän siistimmältä, mut joo. Tosi hyvin nyt näkyy, mut siis tässä on mun outfit. Ihan must have tän paidan kaa. Mä oon aina pitänyt punaista semmoista kivisydäntä tän kaa. Tää Thaimaasta ostettu. Tää mun mielestä jotenkin menee niin niinku sulavasti tän kaa. Kattokaa nyt. Se on jotenkin niin ihan tossa. Mulla on mustavalkoinen fiilis, ok? Laitetaan mustat tämmöiset kivikorvikset. Tykkään tästä. Ja no, mun sormusvalikoima ei ole niin hirveän iso. Tämmöinen perhonen. Tää voisi olla ihan kiva. Ja sit aina sen kanssa mulla on tämmönen kukkanen. Tämmöinen hieno. Tässä on mun tiistain outfit. Hello. Nyt olisi vuorossa keskiviikon outfit. Oh my god, varmaan tuli tosi yllätyksenä. Mä en oikein edes tiedä mitä mä haluun huomiselta. Mulla on nää housut ollut tossa mun niinku hieno jakkara, mikä tossa on. Mulla on semmoinen fiilis, että mä haluan käyttää näitä. Tää on meidän huomisen outfitin pohja. Nää on tällaiset tosi hienot. Mä en osata oikein stylaa näitä housui mitenkään muuten kuin laittamalla tän. Koska mä oon aina pitänyt näitä housui tän kaa. Joten tää on niinku tämmöinen näitten housujen best friend, tiedättekö te? Niin otetaan toppi. Tää ei halua mennä pois solmusta. Perus musta toppi. Let's laitetaan noin päälle. Mä en tiedä oliko sitä yhtään smoothie, mut tässä tää on. Mä harvemmin pidän tätä tälleen auki, mut miksi ei näin? Yleensä mulla on tää niinku silleen tälleen. Koska mun mielestä näyttää ihan kivalta. Sitten must have tän outfitin kaa. Kaulakoru.
Mä yleensä pidin tässä semmoista ristiä, mutta Thaimaan-reissun jälkeen mä ostin tän. Se näyttää jotenkin niin hyvältä. Tai en tiedä oikeesti näyttääkö se hyvältä, mutta kun mä ajan taas näppejä, niin se jotenkin näyttää kivalta. Lol, toista tulee videolle. Ok, mä en saa tätä mun kaulaan tällä hetkellä. Mä yritin varmaan 5 minuuttia. Ei mene, mä laitan tästä huomenna. Anyway, mut joo, tältä se näyttää. Tykkään ihan sikana. Tää nyt pysyy mun kaulalla tälleen. Ton kanssa, mä en tiedä nyt, kun mulla ei sitä koruu. Mut mulla on ihan taas nää ristifiilikset. Joo, tälleen hienosti. Ja tän outfitin kanssa aina tää käärmesormus. Tämä on niinku must have. Tämmönen ruusu. Niin tää tulee mun kanssa. Mun kanssa, sen kanssa. Joo, wow. Tässä on keskiviikon outfit. Jaas. Kiitos. Nyt pitäis katsoa outfitti torstaille. Ja musta tuntuu, kun mä oon 2 päivää pitänyt niinku valkosta ja mustaa, niin mä en enää jaksa. Mä en enää halua mitään valkosta. Tai siis niinku... Joo. Ja yleensä aina kun mulla tulee semmoinen fiilis, että mä haluan jotain mustaa, niin mä laitan nämä. Koska nämä on vaan niin kuin siis... tämmöiset nahkaset. Tää on siis feikkinahkaa. Mut anyway. Nää tulee kyllä huomenna. Nää on mun mielestä vaan niin cool. Tässä on tää vyö. Ja sitten tästä menee tämmöiset stripesit tästä keskeltä. Tolleen joo. Yleensä näitten housien kanssa mä oon pitänyt tätä. Mut halutaanko mitään vai jotain muut? Tää on ihan ok. Tältä tää niinku näyttää. Mutta tää näyttää jotenkin tosi tyhmältä, koska mulla ei ole mitään korui. Joten mä ennen pidin tätä tän kanssa. Ja siis joo. Menee. Mutta mua häiritsee, kun se menee tuohon päälle. Niin mä oon ruvennut pitämään tätä mustaa sydäntä. Tätä. Tää tulee just tähän tälleen keskelle, siimättään kuvien päälle ja sit ei oo mitään liikaa. Ja koska meillä on hiukset kiinni, niin me tarvitaan jotkut isommat korvikset, koska mä en tiedä sopiks nää. Mun mielestä ei hyvä. Ja sitten sormuksi mä laitan tämmösen vähän erilaisen käärmeen, vähän simppelimmän ja sitten tämmösen pyörimän sormuksen. Se on aika hauska. Tässä on meidän torstain outfit. Nytten olisi viimeisen outfitin vuoro, eli perjantain outfit. Ja mulla on semmoinen fiilis, että mä haluan olla perjantaina extra. Ja mulla on yksi aika hyvä idea tällä hetkellä mun päässä. Nyt me laitetaan hame. Ja ainoa tuolla on vielä vähän viileä, mut siellä pärjää jo. Tämmöin. Oh my god, katsokaa kuinka tyhmältä tää näyttää. Tai jotenkin... Paidaksi laitetaan tämmönen... On se täällä. Tämmöinen. Tää mun mielestä näyttää vähän oudolta, kun pitää tälleen. Niin mä yleensä laitan sen näin. Sitten se näyttää vähän paremmalta. Ja koska tuolla ulkona on niin kylmä, niin tiiäks... Ei. Onkohan ne nämä? Joo, mun mielestä näyttää jo vähän sen paremmalta. Mun mielestä tää outfitti toimii parhaiten vaan silloin, kun on kengät. Eli aina koulussa, koska koulussa on aina kengät. Niin mä hain mun kengät ja laitan sitten vielä, onks ne säärystimet? Niin sitten mun mielestä tää outfitti on niinku valmis. Mun mielestä tää näyttää tällä hetkellä tosi hyvältä, mutta korvikset tarvitaan vielä. Ja no siis nää on mun mielestä ihan yksinkertaisesti vaan täydelliset. Tämmöset. Koska nää on niinku ruskeat. Ja tää outfit on basically ruskea, joten aivan ihanat. Mutta tässä on tämän outfitin lopputulos. Mun mielestä tää on niin sepä. Mutta tässä oli meidän viikon outfitit. Jos te tykkäsitte tästä videosta, niin laittakaa peukut pystyyn ja tilatkaa kanava. Ja jos teillä on jotain sanottavaa, niin laittakaa kommentteihin. Me nähdään sitten ensi videossa. Moikka!